Moro moro. No niin, nyt olisi terassin laajennus, lisäosa tai ihan terassin rakentaminen. Varmaan menee johon silleen, kun ei tuossa ole tuo vanha terassi ja joku tuommoinen pikkunen nysä tuossa. Pikkunen nysä tuossa, mihin lähdetään tätä laajennusta tekemään. Ja tarkoituksena olisi, mä vähän eilen mallailin näitä runkopuita tässä. Mutta tosiaan niin hommasin tuommoisen paljon. Ja siihen sitten vähän mallailin, että miten mä lähden tuota terassia tuohon tekemään. Piiltemästä tuommoiset säädettävät jalat. Mutta et miten ne saa, mä uskon, että tuo kohta, mikä on tuossa tuo ensimmäinen, niin se se on 3 senttiä liian korkea tavallaan, että jos mä pistän tuohon, laitan lauan niin tuonne seinään vasten se on 3 senttiä liian korkealla. Et siitä pitäisi niinku 3 senttiä saada alemmas tuoda ensimmäistä niskalautaa, että saisi sen niinku samalle tasolle tuon vanhan terassin kanssa. Mutta mä aloitetaan silleen, että mä lähden vähän purkaan tuota vanhaa terassia tuosta pois. Että mä saan sen oikein koron siihen, mihin mä asennan sitten nuo uudet. On tää mun luottoasennuskaveri täällä. Ikke poika siellä. Aina mukana asentamassa. Se on kyllä reipas apuri ollut mulla. Mut joo, ei mitään. Lähdetään kattoo mitä mä saan tuolta selvitettyä. Pikakelauksella laitoin, kun mä en yksin saanut, niin mä käytin tuohon ensimmäisen, onko tuo nyt niskalauta vai mikä tuo nyt on, mikä tulee tuohon kivijalkaan kiinni, niin käytin siinä vähän apukäsiä, niin en sitten viihtynyt sen kummemmin kuvata sitä tilannetta, mutta se nyt ei ollut mitään muuta kuin 10 millisellä poralla, kiviporalla tai tuollaisella iskuporakoneella reijät tuonne ja kiila-ankkurit sinne paikoille ja pulttaa kiinni, niin avot. Lähdetään tähän sitten rakentaa ensin lähdetään nämä seuraavat niskalauat. Tämä oli siinä vähän mallannutkin jo nyt ottanut pois, niin lähdetään niitä nyt tekemään. Nyt seuraavaksi mun pitäisi saada, tosin kun tuossa vähän sen jää tuo niskalauta tonne kivetyksen alle, niin mä otan tosta pikkusen uraan pois, niin sen saa tähän kiven päälle lepäämään, niin siihen tulee sitten rappunen 30 senttiä about. Mitä se nyt, no niin 2 lauan verran. 2 lauan verran tulee rappunen siihen. Mut joo, lähdetään mallailemaan noita. No niin, elikkäs tällä lailla. Tolla lailla tuo ylitys tulee tuohon. Tuossa nyt ei ollut tässä ekassa kuin 2 senttiä tai 2,3 mitä piti ottaa ja tuolla oli 4 senttiä. Sen verran siinä on niinku kaattoa tuossa. Mutta joo. Eli nyt tuohon kohtaan tosta suunnilleen nousee rappunen. Ensimmäinenhän on tässä heti tää 30 senttiä.
Tuohon mä varmaan ehkä tuohon lippaan, mikä tonne nyt on alas tuossa, niin laitan sen lauan menemään ihan niinku maahan. Samalla lailla niinku on tuossa vanhassakin. Mut se voi olla, että näiden päälle joutuu laittaa jotakin, että sen saa niinku tuon rappusen kanssa samalle tasolle. Mutta katsotaan sitä sitten, kun on tuota vähän purettu tuota vanhaa tuossa. Hei Ikke, äläpä pistä sitä vettä päälle ollenkaan, anna olla. Niin joo. Jees, teepä mitään. Jatketaan tästä eteenpäin. Tässä nyt on sitten vielä seuraavaksi tämä mun hieno rappuskötystys, mikä pitää ottaa pois eestä, jotta mä pääsen niinku tuomaan tähän vielä. Sitten tähän tulee 2 tukilautaa, niskalautaa, mitä ne on. Ja sitten tohon tulee 2 pitkää. Niin saan se siitä eteenpäin. Jees, hyvä. Jatketaan. Mä yritän justi miettiä, että millä jaolla mä laitan nuo niskat tuohon. Jos mä laitan ne 120 välein, niin että tuo toinen ja kolmas ja neljäs on 120 senttiä niin 120 jaolla. Niin. Sit mun pitää laittaa tonne viimeiseen vielä 1. Tai tonne päähän vielä 1, koska siinä tulee se ylitys sille, tulee se 60 senttiä tolle ylemmälle laualle sitten. Se voi olla vähän liikaa. Jos se alkaa sieltä päästä sitten notkumaan. Komsii komsaa. Pitääkö pelata varman päälle ja antaa vaan olla tuo 1,20 m ja sitten pistää tonne 1 vielä tonne päähän. Katsotaan miten jalat riittää. Jos ei jalat riitä, niin sitten vähän leveänä, mutta ei perhana, en mä varmaan muuten voikaan, kun tämä niska tässä. Tuolla on tuo tyhjennys. Mäpä näytän. Paljon tyhjennys. Niin tossa ei ole paljon varaa siirtää enää tuota niskaa. Että ennen kuin se ottaa tuohon putkeen kiinni, ellei sitten tuohon niskaan tee semmoista lovetusta, niin kuin mä tein tonne paljon taakse siihen noihin kaminan putkiin, mitä täällä oli tuo lovetus. Jos mä teen siihen tommosen samanlaisen, niin silloin mä pystyn tuota niskaa siirtämään lähemmäksi paljon ja tätä taas sitten vähän sen poispäin seinästä. Mutta kun tääkin oli jo kohtalaisen kaukana, tai no kaukana, mulla oli tässä mun muistaakseni. Katsotaanpas mikä se suunnilleen oli. Saankohan mä sen tarttuun tonne jotenkin tuo. No, mäpä lasken vähän. Kamera alas. Tässä mulla on niinku 150 senttiä. 150 senttiä on tuossa ensimmäisessä raossa. Ja sitten 120 sentin välein. Niin onhan sen periaatteessa sen sais siirrettyä vielä vähän kauemmaksi tosta. Mutta sitä ei välttämättä siitä tarvis siirtää. Riittää jos tätä vaan näitä seuraavia sitten siirtää. Eikö nuo niskat 120 tai 140, se nyt on ihan, se ei siinä niin paljon vaikuta. Näin pienessä terassissa varsinkaan. Eikä justiin kato tuo paljuka ei muutenkaan, kun se ei makaa näiden päällä millään lailla. Niin. Mut joo. Sehän olisi helppo kyllä vielä tehdä se lovetus tuohon
tässä vaiheessa, kun ei oo mitään. Kiinni vielä, niin voisi helposti sen laittaa. Joo. Pitäisikö mun tehdä sillä lailla, että jos mä teen tuohon sen loven, niin mä saan sen vähän sen kauemmaksi, jos sen 10, tai varsinkin jos mä saisin sen 20 senttiä, että siihen 1,40 m. Ja sitten jos mä pistän tähänkin väliin 1,40 m, että siirrän tuotakin sitten vielä eteenpäin, niin sit pitäisi riittää. Sitten mun ei tarvitse tonne enää laittaa kuin yksi runkopuu. Yksi runkopuu enää sitten, niin eiköhän se tehdään sillä lailla. Eikö tehdäkin? Kyllä me se tehdään. Kyllä se kestää. Täytyy kestää. Pakko se on kestää. Jees. Mut joo, mä teen sillä lailla. Mä otan tuon päällimmäisen lauan tuolta pois ja teen tuohon loven. Siirrän sitä vähän lähemmäksi paljuu. Ja sitten nuo. Joo, näin me tehdään. Jes, minä jatkan. Testi. Syykö kamera nyt? No niin, nyt on jalat kaikki paikoillaan. Nyt pitäisi sitten alkaa miettiä, että kuinkas. No eihän tuolla nyt ole mitään muuta, kun tuohon lähdetään nyt vaan latomaan noita päällypuita sitten. Se ei ole mikään ongelma. Tässä me laittaa vähän puumaraudoilla kiinni. Aloitetaan tuolta päin. Terve! Oli akku loppunut tuossa justiin siinä loppusuoralla, kun laitoin viimeistä päällyrunkoa tuohon. Ei se mitään, mutta käytiin vähän syömässä apupojan kanssa. Jatketaan tästä, mihin äsken päästiin, tai mihin jäätiin. Ja niin nyt sit pitäisi mitata tuo, että se on suorassa, ja kun se kusituntiin kulmarauta, mikä se on se, no anyhow, niin se on liian pieni, niin mitataan otan niin kuin yhden sivun mä pistän 60 senttiä ja toisen sivun 80 senttiä ja sitten niitten se kolmion pisin sivu, jos Pythagoran lausetta miettii, niin se pisin sivu pitää olla sitten metri. Niin katsotaan kuinka lähelle päästään. Toivottavasti ei hirveänä tarvitse, kun tuo paljon on täynnä vettä ja muutenkin, niin ettei tarvitse hirveänä sitä siirrellä. Mutta katsotaan, mä käyn mittaan. Kävi hyvä tuuri, se ei ole kuin 1,2 mm suunnilleen, niin se saa riittää mulle. Katsotaan onko se sitten loppupelissä kuinka suora. Mutta ainakin noilla mitoilla se on, että olisiko siinä pitänyt käyttää sitten pidempää jakoa, mutta
Ei kai. Eiköhän se tolla näin. Jes. Ei mitään, mä lähden jatkan tuota seuraavaan siihen tilaan. Suunta kohti kuuluu. Kuuluu, aina on kulmana. Käy vanhalla pololla, joo käy vanhalla. Oli meidän kamera sammunut tossa, mutta että niin, tämän verran mä nyt pääsin eteenpäin. Nyt tuossa seuraavana sitten niin mallataan tuohon paljun ympärille. Mä näytän, no toivottavasti te kuulette, kun täällä vähän tuulee. Niin, mallataan näillä runkopuilla tähän rappusta. Eikä kun mä tuun kiertään tämän koko höskän. No noinhan se ei tuu siihen, mutta kuitenkin. Eli se tulee kiertään koko tämän paljun rappu tässä näin. Siihen sitten lähdetään vähän mallailemaan. Pitää vähän katsoa, että paljonko mä tarvin kulmarautoja, kun mulla jäi viime reissulta niin vähän vajaaksi. Tarin tähänkin vielä puuttu yksi kulmarauta. Samaten tuonne toiseen viimeiseenkin tuon pitää laittaa vielä yksi. Mutta niin tosiaan niin nuo nämä jatkopalat, mitkä mä tähän laitoin, ihan 6 mm paksuilla 90 mm pitkillä pulteilla. Mä pistin 5 suunnilleen yhteensä, vähän molemmin puolin. 3 toiselta puolelta ja 2 toiselta puolelta kiinni. Pysyy hyvin. Mut joo, lähdetään seuraavaksi niin mallaamaan sitä rappua tai rapun runkoa tuohon jotenkin. Miten mä sen fiksusti siihen saisin. Jeba, ei mitään, mä jatkan hommia. No joo, se on hänes. Tai se on siinä. Nyt tuo vaan pitää sitten pultottaa itse runkoon kiinni. Ja tähän joutuu tähän etuosaan laittaa, niin kuin näette, että mä saan joku tuki tohon noin, että mä saan sitten täältä päin, kun lauat tulee niin kuin samalla lailla niin kuin tuossa menee nuo pitkittäin. Tähän joku pikku tuki, että ne saa sitten nuo tästä rappusen kohdalla olevat lauat tuettua siihen sitten.
siinäpä se sitten ois. Sitten vaan näihin pikku palaset, että saa ruuvit samoille kohtaa. Katsotaan, mä uskon, ettei tossa oo ku 2 pätkää. Ja tänne pitää laittaa 1 pätkä. Sittenpä se on aika lailla siinä. Mä uskon, että mulle ei hirveän ollut ylimääräistä. Mä luulen, että mä oon ottanut ankarasti ylimääräistä puuta. Siinä on. Ei oo paljon. Sitten pitäisi kuitenkin vielä tehdä se tohon semmonen. Ja tähän vielä se yksi ylimääräinen tuenta rappuselle. Eli 1 palanen tuohon ja tohon pitäisi saada sitten jonkunnäköinen kötystys. Että mä saan sen ensimmäisen rappusen tavallaan samaan korkoon. Tai oikeastaan mä tarvitsin siihen ehkä 2. Joo. Joo. No, katsotaan. Katsotaan, sovelletaan jos ei muuta. Se on sitten, että tää on Byggmaxista ostettu tää runkomateriaali. Sen loppusen myymällä täältä Kokkolasta. Semmosta. Mut joo, mä uskon, että mä jätän tämän jakson tähän näin. Loppuu kamerasta tilaa sun muuta. Niin niin ei mitään. Jatketaan ensi jaksossa sitten eteenpäin tätä hommaa. Ja pistetään vähän noita näkösuojaa, rimotusaitaa tuohon ja sen semmoista. Niin. Hei mitään. Minä kiitän. Mä alan lämmittää paljon ja saunaa, niin pääsee sitten paljuille. Hyvä. Kiitoksia. Moro.